Moi! Miten me voidaan tehdä kielenopiskelusta hauskempaa niin, että siitä voi saada samaa kutkuttavaa fiilistä, mitä me saadaan videopeleistä? Itse asiassa on olemassa myös kielenopiskeluvideopelejä, ja monien tavallisten pelien kieltä voi nykyään vaihtaa helposti, mutta tällä videolla mä puhun enemmän siitä, että miten lisätä maustetta perinteisempään kielen opiskeluun. Miksi videopelit on niin hauskoja ja addiktoivia? Yksi syy on se, että se on aktiivista puuhaa. Me ei ainoastaan katsota, mitä tapahtuu, vaan me voidaan myös vaikuttaa siihen. Se on usein hyvin jännää. Aktiivisen tekemisen ansiosta meillä on usein valpas ja energinen fiilis, kun me pelataan videopeliä. Ei ole aikaa muistella menneitä ja huolehtia tulevaisuudesta. Tämä aktiivinen tekeminen on kutkuttavaa varsinkin silloin, kun pelissä on sopiva haastetaso. Eli se ei ole liian helppoa eikä myöskään liian vaikeaa. Sopiva haastetaso helpottaa flow-tilaan pääsemistä. Mä olen itse ollut flow-tiloissa välillä, kun mä puhun vieraita kieliä. On tietenkin aika epätodennäköistä, että pääsee voimakkaaseen flow-tilaan vielä silloin, kun on aloittelija. Mutta on usein jännää olla myös aloittelija. Siinä on omat hauskat puolensa. Voi olla jännää, kun kaikki on uutta. Mun mielestä on usein hauska haaste yrittää lausua uusia äänteitä ja tottua niihin. On myös mielenkiintoista nähdä, miten eri tavalla asiat ilmaistaan eri kielillä. Minkälaisia kielioppisääntöjä tarvitaan tässä kielessä, että voidaan ilmaista joku tietty asia. Ja on hauska nähdä se, että miten eri kielissä sanotaan vaikka ajatus älä opeta kalaa uimaan tai älä opeta isääsi naimaan. Mutta tässä tulee myös yksi temppu, joka voi tehdä aloittelijatasosta vähän helpompaa ja hauskempaa. Lyhyesti sanottuna temppu on se, että opettelee yleiset kysymykset ja opettelee, miten vastata niihin yleisiin kysymyksiin. Jos sä olet asunut ulkomailla, sä tiedät, että ihmiset kysyy yleensä samat kysymykset. Tää on välillä vähän tylsää. Sä saatat ajatella, että no taas ne kysyy, että mistä sä olet kotoisin ja mitä työtä sä teet. Hohojaa. Mutta tämä helpottaa kielen opiskelua. Me voidaan löytää netistä listoja yleisistä kysymyksistä ja me voidaan harjoitella niitä erikseen. Sen jälkeen pienet keskustelut äidinkielisten puhujien kanssa tulee olemaan paljon helpompia. Me tiedetään, mitä he todennäköisesti tulee kysymään, ja meidän ei ole pakko ymmärtää kaikkea. Se ei ole maailmanloppu, jos välillä ei ymmärrä. Vähän yli 10 vuotta sitten mä asuin itse Kiinassa 5 kuukauden ajan. Ennen kuin mä muutin Kiinaan, mä tutustuin täällä asuviin kiinalaisiin ja mä pyysin heitä kääntämään näitä yleisiä kysymyksiä. Ja mä kysyin, että miten mä voin vastata tähän. Miten mä sanon, että mun harrastukset on nämä ja nämä. Mä ehdin opiskella Kiinaa vain muutama kuukautta ja mä en puhunut sitä kieltä sujuvasti, en läheskään. Mutta mä tiesin ne yleiset kysymykset, joten mua ei jännittänyt aloittaa keskusteluita paikallisten kanssa. Jos meidän ympärillä ei ole äidinkielisiä puhujia, niin me voidaan myös palkata edullinen tutori iTalkista ja ottaa heidän kanssa videopuheluita. iTalkissa on aika paljon kilpailua, joten hinnat on yleensä suht matalia. Niin me voidaan harjoitella tutorin kanssa näitä kysymyksiä ja kun niitä harjoittelee useita kertoja, niin me opitaan vastaamaan niihin suht nopeasti.
Jos me halutaan ymmärtää myös, mitä ne toiset vastaa meidän kysymyksiin, niin meidän pitää osata myös jonkin verran perussanastoa, erilaisia ammatteja ja ajanilmauksia ja miten puhua säästä. Niin tämä ei ole tietenkään mikään taikatemppu, jolla pystyy oppimaan puhumaan sujuvasti. Mutta mä sanoisin, että tämä helpottaa elämää uudessa maassa. Miten muuten me voidaan tehdä opiskelusta aktiivisempaa? Silloin kun me luetaan jotain kirjaa tai sarjakuvaa, niin me voidaan myös kysyä kysymyksiä siltä tekstiltä ja me voidaan yrittää selittää niitä kirjan tapahtumia. Me voidaan kirjoittaa myös muistiinpanoja. Se pitää homman myös aktiivisena. Mun pitää ainakin keskittyä, että mä pystyn kirjoittamaan selkeitä muistiinpanoja, joita on mukavampaa lukea myöhemmin. Mä suosittelen myös Lingolooper-appia, varsinkin jos sulla ei ole juuri nyt ympärillä ihmisiä, joiden kanssa sä voit harjoitella sun kohdekieltä. Lingolooperissa voi siis käydä keskusteluja keinoälyn kanssa. Tässä appissa on myös se uniikki, ainutlaatuinen juttu, että siinä on piirrettyjä hahmoja. Sen ansiosta tämä kielen harjoittelu tuntuu vähän enemmän oikealta keskustelulta. Lingolooper antaa myös ehdotuksia, miten vastata kysymyksiin. Tämä on ollut mun mielestä tosi hyödyllistä nyt kun mä opiskelen ukrainaa ja mulla ei ole vielä kovin laaja sanavarasto. Mun on vaikeaa vastata itsekseni moniin peruskysymyksiin. Niin ne ehdotukset auttaa mua pitämään keskustelua yllä. Keinoäly on vielä keinoälyä ja se tekee välillä virheitä, mutta mä uskon, että se silti kasvattaa meidän sanavarastoa ja myöhemmin me voidaan hioa oikeiden ihmisten kanssa meidän vastauksia. Mä suosittelen myös videopuheluita opettajien tai tutoreiden kanssa iTalkissa tai jossain samantyyppisessä palvelussa. Ennen puhelua mä yleensä kirjoitan jonkun lyhyen tekstin ja mä käyn sen läpi opettajan kanssa. Hän korjaa sen ja sitten me voidaan opettajan kanssa keskustella sen tekstin aiheista. Jos me pelkästään jutellaan jonkun kanssa ilman suunnitelmaa, niin sitten me usein päädytään ehkä puhumaan samoista asioista. Ja niin näiden tekstien kirjoittaminen tavallaan pakottaa meidät syventymään johonkin tiettyyn asiaan ja niin se on hauska haaste. Yksi asia, mikä tekee videopeleistä myös addiktoivia, on se, että me keräillään siellä usein juttuja. Monissa peleissä kerätään erilaisia esineitä, rahoja ja pisteitä. Mä tykkään itse pelata historiallisia strategiapelejä, ja niissä usein kerätään erilaisia rakennuksia tai teknologioita, joiden avulla voi saada uusia juttuja sitten sun valtakuntaan. Mun mielestä on hyvä muistaa, että tämmöinen keräily on myös iso osa kielenopiskelua. Mitä kielenopiskelu oikeasti on? Mun mielestä se on pääosin sanojen ja sanontojen keräilyä. Kumpi on tärkeämpää? Se, että sä osaat kaikki mahdolliset kielioppisäännöt, vai se, että sulla on laaja sanavarasto? Mä en sano, että kielioppi ei ole tärkeää, mutta siihen ei kannata liikaa keskittyä. Siihen voi vähän jäädä jumiin. Monet ihmiset vihaa kielioppiharjoituksia ja heitä ahdistaa se puoli kieltä. Mun mielestä on parempi kerätä mieluummin kokonaisia lauseita ja kuunnella paljon, lukea paljon, puhua mahdollisimman paljon ja sitä kautta me opitaan jatkuvasti myös kielioppisääntöjä ja totutaan niihin. Ja kun me nähdään oikeaa kieltä, niin ne säännöt jotenkin tuntuu
oikealta elämältä, eikä vain joltain pölyisiltä kielioppikirjoilta. Vähän niin kuin me päästään uusille tasoille videopeleissä, niin kun me opitaan sanomaan uusia lauseita, niin ne avaa myös uusia puheenaiheita. Vähitellen ne mahdollistaa syvemmät ja syvemmät keskustelut ystävien kanssa ja muiden kanssa. Asteittain kielen opiskelusta tulee myös rennompaa ja puhetilanteet jännittää vähemmän. Jos sä et ole vielä naimisissa, niin uudet tasot meidän kielitaidossa tietenkin avaa myös uusia mahdollisuuksia deittailussa. Useimmat ihmiset kuitenkin haluaa pystyä käymään syviä keskusteluita oman kumppanin kanssa. Kun me kirjoitetaan uusia sanontoja ja lauseita meidän muistiinpanovihkoon, niin siitä voi tulla semmoinen hauska keräilyn tunne. On hauskaa nähdä, kun avaa muistiinpanovihkon ja näkee siellä, että oho, mä oon kirjoittanut tällä viikolla näin monta lausetta. Jotkut niistä vielä vaikuttaa vaikealta, mutta osa niistä on jo luonnollinen osa sun kielitaitoa. Mä kuulin hiljattain semmoisesta tempusta, että me voidaan kirjoittaa lauseita myös Excel-taulukkoon, ja tässä on se hyvä puoli, että me voidaan luoda keinoälyn avulla äänitiedosto näistä lauseista. Mä en ole vielä kokeillut itse niiden äänitiedostojen tekemistä, mutta mä olen kerännyt sitä varten jo kymmeniä ukrainakielisiä lauseita Excel-taulukkoon. Ja mä aion kerätä sinne satoja ja ehkä tuhansia lauseita tulevaisuudessa. Myöhemmin mä aion tehdä niistä äänitiedostoja. Videopelit on koukuttavia myös sen takia, että niissä on paljon väriä. Monet niistä sisältää upeaa taidetta. Huipputason taiteilijat on osallistunut niiden tekemiseen. Kielen opiskelussa me voidaan saada vähän samaa tunnetta silloin, kun me luetaan sarjakuvia kohdekielellä tai katsotaan TV-sarjoja ja dokumentteja ja elokuvia. Sarjakuvien lukeminen on mun lempitapa opiskella kieliä. Ei unohdeta sitä, että sarjakuvia on tosi monenlaisia. On historiallisia sarjakuvia, romanttisia sarjakuvia, jotkut niistä kertoo mielenterveysongelmista. Mä olen nähnyt dekkareita sarjakuvamuodossa. Sarjakuvissa on yleensä paljon keskusteluja ja niiden dialogit on yleensä suht luonnollisia. Joku teistä voi ajatella, että no mä en osaa vielä tarpeeksi kieltä, että mä voisin lukea sarjakuvia. On totta, että on todennäköisesti järkevää opetella ensin ainakin alkeet, ellei osaa jo kohdekielen sukulaiskieltä. Mutta joka tapauksessa meidän ei tarvitse ymmärtää kaikkea heti. Tämä on ehkä vähän paradoksaalista, mutta me voidaan oppia jopa nopeammin kieltä usein, jos me käytetään vähemmän sanakirjaa. Sen ansiosta me voidaan lukea suht nopeasti ja nähdä paljon lauseita. Ja vähitellen me totutaan sillä tavalla kieleen. Ja sarjakuvissa on niitä kuvia ja niiden ansiosta meidän on helpompaa arvata lauseiden merkityksiä. Jos me mietitään meidän omaa äidinkieltä, niin olisi mielenkiintoista tietää, että kuinka monta prosenttia meidän sanavarastosta me ollaan saatu googlaamalla joku sana tai kysymällä, että äiti, mitä delegoida tarkoittaa? Mä luulen, että me ollaan opittu enemmän sanoja arvaamalla niiden merkitys asiayhteydestä, eli kontekstista. Ja sarjakuvissa kuvat antaa kontekstia. Mun mielestä ei kannata miettiä liikaa, että onko tämä sarjakuva vielä liian vaikea tai onko sen vaikeustaso sopiva, kun sarjakuvan aihe liittyy meidän kiinnostuksen kohteisiin ja meidän
intohimoihin, niin me voidaan lukea sama sarjakuva 2 tai 3 kertaa helposti tai enemmänkin. Aikuiselle voi olla vaikeaa hyväksyä se, että ei ymmärrä kaikkea heti. Me ollaan totuttu siihen, että me ymmärretään melkein kaikki välittömästi. Niin, me voidaan tietenkin myös katsoa elokuvia ja TV-sarjoja kohdekielellä. Nekin voi olla tosi kauniita. Niissä voi olla upea musiikki ja kauniita näyttelijöitä, ja nämä kaikki asiat auttaa luomaan vahvemman tunnesiteen tähän kieleen. Mutta jos me ei osata vielä paljoa meidän kohdekieltä, niin tässä on se vaara, että TV-sarjasta tai elokuvasta tulee vain taustamelua ja me vain luetaan tekstityksiä. Silloin meidän ajatus voi alkaa myös harhailemaan. Niinpä jos on vielä aloittelija, niin on ehkä parempi tehdä niin, että elokuvat ja TV-sarjat on pääosin vain maustetta, semmoista hommaa, mitä me tehdään sitten myöhään illalla oikean opiskelusession jälkeen. Eli ensin työ ja sitten huvi. Kun katsoo TV-sarjaa tai YouTube-videota, niin mä suosittelen käyttämään ilmaista Language Reactor-selain lisäosaa. Sen ansiosta me voidaan nähdä videon transkriptio siinä ruudun vieressä ja me voidaan painaa niitä sanoja ja se näyttää heti sanan merkityksen. Oletko sä ollut riippuvainen kielen opiskelusta? Miten sä olet tehnyt sun opiskelusta hauskempaa? Kirjoita ihmeessä kommenttia tohon alle. Myös muut kommentit ja kysymykset on hyvin tervetulleita. Olisi myös hienoa, jos sä voisit jakaa tätä videota sun verkostoissa. Toivottavasti nähdään taas. Moi moi!